Oikein paljon tervetuloa tiimijunaan. Meillä on uusi mies täällä tällä hetkellä, herra Hyde. Uusi vanha. Mr. Hyde. Ja me pelataan, mikä tää oli? Keep talking and nobody explodes. Meikäläinen purkaa pommeja, noi kertoo mulle, että miten puretaan pommeja. Mä näen pommin, ne ei näe pommia, joten tästä tulee varmaan ihan vitu hauskaa. Eli toisin sanoen sun elämässä riippuu meistä. Shit will hit the fan. Se on ihan varma. Shit will happen. Shit will happen. Tulee räjähtää, ei varmasti tuu ole niinku... No meillä on onneksi first bomb. Meillä on täällä first bomb, se on 5 minuuttia 3 moduulia ja mulla on 3 strikea, että mä saan 3 kertaa vetää väärin. Okei, eli tavoite on, ettei vetä yhtäkään. Tästä ei niin varma, että mä mokaan tän koko homman silleen, että se on mun vika. Että se pommi räjähtää. Siis sehän on automaattisesti sun vika. Niin, nimenomaan. All right, let's go. Okei, pommi. Mulla on tässä symboli, sit mulla on, mikä vittu tää symboli, nyt on? Symboli, semmosia niinku kuvioita. Meilläkin on joka lapussa. Onko se semmosia kuvioita? Kuvioita, ja sitten on noita piuhoja, ja sitten on tommonen piuhoja. Nappi, missä lukee paina. Press. Fuck. Mistä me aloitetaan? Symbolit. Ylevetä, mä etin sen toisen. Onks täällä se symboli? Onks sulle piuhat pystyy vai vaakaa? Onks sillä jotain väliä? On. Vaakaa. Okei, yes, thank Hetkinen, you. Hetkinen, vedetäänkö me nyt niinku... Ota. Symbolit vai mitä? Symbolit. Mä yritettiin sitä nappulaa. Onks täällä symbolit siinä? On symbolit. Symbolit on tässä. Mulla on sellaisia symboleja kuin AE. Joo. Sitten mulla on niinku H, missä se väliviiva on vinot, tai päällä on tommonen omega-merkki. Sitten on tommonen niinku vähän lyttyyn lyöty kutonen. Ja... Odotan nyt, mä tiiän se... Mikä se toinen oli? Lyttyyn lyöty kutonen. Lyttyyn lyöty kutonen on löytynyt, jes. Ja sitten on tommonen niinku kynttiläjalka, kolme kohtainen. Toi on tommonen atrain vähän. Joo. Eli AE, lyttyyn lyöty kutonen, omega, atrain. Joo. Eli paneks me siinä järjestyksessä? Eli pylvässä jo, elikkä ylhäältä alaspäin. Nyt sä painat ensiksi sitä lyttyyn lyötyä. Odotas hetki muuten. Onks sulla siellä semmonen hymynaama kans, mikä vähän niinku näyttää kieltä? Niinku vasemmalle. Ei. Mulla on 4 merkkiä tässä vaan. 4 merkkiä. Okei. Okei. No nyt joku merkki on semmonen. Sulla on se AE, lyttyyn lyöty kutonen, sit on omega merkki. Mikä se yksi oli? Kynttiläjalka eli atrain. Niin se oli kynttiläjalka. Onks sulla semmonen niinku N väärinpäin, millä on kruunu yläpuolella? Joo, toi on okay. Se on semmonen vähän niinku euromerkki, millä on Ö-pisteet. Ei, kun sillä on vaan 4 niistä. Mulla on vaan 4 niitä. Eli lyö lyttyyn lyöty kutosta. Lyttyyn lyöty kutonen. AE. Sit mikä toi? Atrain ja sit on toi. Se on valmis. Yes, mikä seuraava? Sähköjohdot, eti se nappi. Mä en mokannu! Eti se nappi, vittu, mä en tiedä mikä se on. Sähköjohdot. Sähköjohdot. 3-6 johtoa. Okei. Yksi johdosta katkaistaan purkamiseksi. Ylimmästä johdosta aika numerointi. Monta johtoa sulla on siellä? 6. 6 johtoa. Onks keltaisia johtoja? Ei oo. Sarjanumeron viimeinen luku pariton. Missä vitus sarjanumero on? Mä en tiedä. Ah, tuolla. Käännä. 0. Eli se on pariton. Joo. Elikkä katkaise 3. johto. 3. johto. Ylhäältä. Se oli punainen. Fuck! Meni rikki. Kun ei oo keltaisia. Nää ei oo keltaisia. What the fuck? No, onko se moduli vielä toiminnassa? On. On. No muussa tapauksessa katkaisin 4. johto. 4. johto. Noni. Meneekö läpi? Juu. Yes. Mikä se oli se nappula? Niin, mikä se nappula on? Se on semmonen pyöreä nappi, missä lukee press. Press? Mutta meillä ei... Onko se eka? Eka. Kerto. Puhukaa mulle. Meillä on tämmönen next, se on kytkin. Se on kytkin. Meillä on pelkästään semmonen kytkin. Minuutti 35. Mitä? Niin, mikä siellä on? Singaporen tunnistusoita, katso liite A. Pariston tunnistusoita, katso liite B. Mikä vitu liite? What the fuck, man? Come on, jätkät! Joo, me etitään. En mä voi odottaa, minuutti 15 sekuntia. Shut up! Onks se liite 1? Mikä vittu? Page 6, page 7. Missä meidän page 8? Kuka sotki meidän paperit? Tää on ihan kauheeta. Tää on kaos! Chaos! We gonna fucking die! Alle minuutti aikaa. Sä kuolet. En mä halua kuolla. Onneks me ei olla siinä pommis kiinni. Mä lähetän tätä pommin teille. Please. Et helvetä. Gimme that. Oota. Mä pistän postis tulee. Indikaattori tunnistusohjeita.
Onko se sininen lukee abortti? Ei, se on keltainen ja siellä lukee press. Valkoinen. Jos kytkin on keltainen, paina kytkintä pohjassa ja katso ohje painetun kytkimen vapauttamaan. Tähän tuli valkoinen väri palamaan. Oh shit. Valkoinen on aina paina paha. Paina kytkintä pohjassa, odota, pidä pohjassa sitä. Ilmestyy värikäs raita. Joo, valkoinen. Joo, sinun täytyy vapauttaa kytki tietyllä ajan hetkellä raidan värin perusteella. Valkoinen raita, vapauta kun ajastimen missä tahansa kohdassa on numero 1. Okei, okay. Tää on aika kauheeta. Odota. Ai jumala! Yksi sekunti 61 sanassa saa jäljellä. Pommi purettu. Tää oli dramaattinen. Tää oli oikeesti tota... Eli siinä on aina niinku... Damn! Achievement unlocked, action hero. Damn! Toi last oli tosi... action, almost last action hero. Toi oli vitu kova. Luoja. Toi oli kova, siis tosi vaikee niinku... Se, okay, että... Siis, eli toi on pidempi kuitenkin. Ei, ja mä se, että... Vittu, tässä käydään niinku tyli kaikki nää saatanan laput. Mut toikin niinku, että me vedetään tossa, oikeastaan puretaan pommia, mut se, että niinku Miikal on oikeastaan se helpoin osio, koska se tietää, mitä se näkee, mut sit loppupeleissä meidän, tääkin, kun me yritetään selvittää, mikä vittu sillä on tuolla. Siis Miika on vaan meidän käsinä siellä. Juu. Mut toi on ihan hyvä jätkät, hei, hieno homma. Eli meidän introductionissa on menty läpi. Nyt me päästään seksion kakkoseen, joka on the basics. Okay. Oh, come on! Tuntukin vähän liian helpolta. Joo, no ei mitään. 5 minuuttia, 3 monulia, 3 strikea. Let's go. Alright, let's go. Anna palaa, mitä sulla on? Oliko mulla näin kuin nää? Ei, kun otetaan tästä jaetaan tästä. Mä odottelen tässä vielä, että okay. Mä näen pommiin. Okei. Okay. Okay, pommi. Tässä on sininen nappi, symboli ja tää on... Joku omituinen juttu. Eli siellä on se nappula taas. Nappi on, sitten on tää sama symboli juttu. Onko se semmonen neliön muotoinen, missä on tota eri värejä? Semmonen salmiakkiruudukko. Osittain joo, siis tässä on niinku... Mikä? Tässä on niinku valkoinen piste, tai valkoinen tommonen neliö. Sitten on... Se on semmonen, joo, siellä on kaksi sellaista pyöreitä pientä palloa sisällä. Joo, se on täällä, ootas, missä se on? Mistä se me on aloitetaan? Tossa. Aloitetaan siitä, koska se on vaikein. Okei. Okay. Ja symbolit ja sit oli se nappi. Joo. Sokkeles, missä sulla on ne pallot siellä? Pallot on 1-2, eli vasemmalta ja alas, niin 1 ja 2. Ja sitten 1-2-3-4-5-6 ja 3. 1 ja 2? Toinen, siis... 1 oikealle, 2 alas vai? Joo. Siinä sulla on pallo. Joo, ja sitten on ihan toisessa päässä ja kolmosessa. Toisessa päässä ja kolmosessa. Joo. Mulla on täällä samat pallomerkinnät. Täällä on eri. Mulla ei ole sitä, mikä on yksi oikealle ja kaksi alas. Semmosta ei oo. Siis se on niinku, että nolla oikealle ja yksi alas. Okei, no sit se on siis... tämä. Elikkä sun pitää päästä sitten... hetkinen. Mä olen... Valkoinen valo pitää siirtää punaiseen kolmioon. Missä sun punainen kolmio on? Punainen kolmio on 1-3. Eikö 3-1? 1-2-3-1. Elikkä okei. Ja missä sulla on se valkoinen valo? Se on 6-1. Eli 6-1. Ihan pääs. Ihan oikee yläkulma. Joo, siirrä yksi alas. Yksi alas. Kaksi vasemmalle. Ei päässy. Eikö? Ei. Mitä vittuu? Siis... Mä oon ihan oikees yläkulmas. No sit kaksi vasemmalle. Mä sanon yksi, niin mä tarkoitan siis linja yksi. Katsotaan, elikkä kaksi vasemmalle. Kaksi vasemmalle. Yksi alas. Yksi alas. Kaksi oikealle. Kaksi oikealle. Yksi alas. Yksi alas. Kaksi vasemmalle. Kaksi vasemmalle. Yksi alas. Yksi alas. Yksi vasemmalle. Yksi vasemmalle. Yksi ylös. Yksi ylös. Yksi vasemmalle. Yksi vasemmalle. Ollaanko me kuin lähe maaliin? Kaksi ylös ja yksi oikealle pitäisi päästä. Eli yksi ylös. Yksi ylös. Yksi oikee. Yksi oikee. Yksi ylös. Yksi ylös. Se on siinä. Pujaa! Symbolit vai nappi? Kytkin. En mä tämmöstä osaa tiedä. Lue siitä. Seuraa näitä ohjeita. Jos kytkin on sininen ja siinä lukee abort, paina kytkintä pohjassa ja katso ohje painetun. Se on sininen ja siinä lukee detonate. Oh shit! Punainen detonate, jaa. Jos paristoja on enemmän kuin yksi ja kytkimessä lukee detonate, paina kytkintä ja vapauta se välittömästi. Tässä on kaksi paristoa. Siinä on enemmän kuin yksi, eli paina kytkintä ja vapauta se välittömästi. Yes, se on purettu. Symbolit. Symbolit. Okei, mitä sulla on siellä? Go. Mulla on I, josta menee tommonen, jolla on niinku jalat ja kädet, ja se on erikoisen näköinen. Joo, löytyy. Kaijakoon logo. Joo, just kyllä. Joo, Mä en tiedä Kaijakoon logo, mutta ihan sama. Jos olisi kolmas, niin olisi Ku Klux Klan. Niin sitten.
Sitten on Half-Life, toi Valve Symplomi. Joo, löytyy. Copyright. Joo. Ja sitten on tommonen omituinen niinku... Tupla V. Vähän niinku perse, missä on silmä yläpuolella. Ei, toi on niinku... Kiemura, S-merkki. Se on niinku C, mikä muuttuu nollaksi. Eli at, vähän niinku S-merkki. Okei, eli copyright. Copyright. Sitten se C, mikä muuttuu nollaksi. C, mikä muuttuu nollaksi. Sitten Kaija K ja Valve. Kaija K, Valve. Se olisi purettu. Kaija K! Nice! Aivan mahtavaa. Hyvä jätkät, hienoa. Homma pommi toimii. Pommi purettu. Nice. Jumalautta. Onko se alkaa tekemään tätä työkseni? Tää on purkaa pommeja. Ei kun neuvoo semmosia, ketkä purkaa pommeja, koska mä voisin itse olla ihan jossain muualla, kun se pommi purkaa siellä, eli periaatteessa... Niin. Okei. Okay. Niin. 55 sekuntia ja aika. 55 sekkoja ja aika, no se on ihan vitu hyvin. Ja ensi kerralla tiimijunassa me puretaan lisää pommeja. More bombs.